Tervetuloa seuraamaan MTV Uutiset Liven erikoislähetystä Venäjän tilanteesta. Keskustellaan Wagner-kapinasta Venäjän sotajohtoa vastaan. Kerrotaan nyt alkuun, mitä tapauksesta tiedetään. Viimeisimpien tietojen mukaan Wagner-joukot ovat Voronezhin kaupungista matkalla Moskovaa kohti, ja Venäjän armeijan helikopterit tekevät uutistoimisto Reutersin silminnäkijähavainnon mukaan iskuja Wagnerin sotilaskolonnaa vastaan. Venäjän armeija on aloittanut taistelutoimet Voronezhin alueella Keski-Venäjällä, missä kapinaan noussut Wagner-ryhmä kertoi aiemmin ottaneensa haltuun Venäjän sotilaskohteita. Prigozhin kommentoi aiemmin tänään Wagner-kapinaa. Все, что делается, это мы взяли под контроль, чтобы штурмовая авиация не наносила удары по нам, а наносила по украинцам. Начальник генерального штаба бежал отсюда, как только узнал о том, что мы подходим к зданию. В 3-4 раза больше, чем это в документах подается наверх. А то, что подается, это в 10 раз меньше, чем говорят по телевизору. Venäjän presidentti Vladimir Putin on myöntänyt pitämässään televisiopuheessa, että tilanne Rostovissa on vaikea. И наши действия по защите отечества от такой угрозы будут жесткие. Все, кто сознательно встал на путь предательства, кто готовил вооруженный мятеж, встал на путь шантажа и террористических методов, понесут неминуемое наказание. Дополнительные меры антитеррористического характера вводятся сейчас в Москве, Московской области, ряде других регионов. Maailma- ja kotimaatoimituksen päällikkö Mirja Kivimäki, tervetuloa MTV Uutiset Liveen. Kiitos. No, Venäjän sotajohdossa kuohuu siis tällä hetkellä. Mitä kapina kertoo maan sotajohdon vahvuudesta? No, siitä Putinin hallinnon vahvuudesta ja heikkoudesta varmasti kertoo se, että miten tähän koko tilanteeseen on ajauduttu. Eli sillä, että on käynnistetty tällainen hyökkäyssota, johon on sitten haalittu tätä sotavoimaa elinkautisvangeista, köyhiltä alueilta, Keski-Venäjästä, Tsetseeniasta, näin poispäin. Ja sitten käytetty näitä sotilaita kaikin puolin aika suruttomasti sillä tavalla, että yhden sotilaan henki ei ole tässä Venäjän taistelussa ollut juuri minkään arvoinen. Ja tätä siinä nyt sitten ikään kuin Kreml saa sitten omaa lääkettään takaisin. Eli tämän tyyppinen palkka-armeija ei todistettavasti ole kovin uskollinen. No, mitä Prigozhin tavoittelee tällä kapinalla? No, hän on varmasti ajanut itsensä vähän nurkkaan näillä uhkailuillaan ja vaatimuksillaan. Tässä pitää tavallaan ehkä muistaa se, että hän ei ole mikään poliitikko, hän ei ole edes sotapäällikkö, hän on entinen gangsteri, joka on sitten perustanut tällaisen epämääräisen taistelijajoukon. Ja hän on tottunut toimimaan tyyliin tämmöisissä Keski-Afrikan tyyppisissä olosuhteissa, ja nyt hän ikään kuin toteuttaa tätä samaa sitten kotiseudullaan Venäjällä, ja periaatteessa hän ei välttämättä itsekään ajattele, että tämä tulee hänen kannaltaan päättymään hyvin. Hän on ajanut itsensä tilanteeseen, että hän on, voisi ehkä sanoa, eräänlaisella itsemurhan missiolla, siltä se jossain määrin vaikuttaa. Niin, siis minkälaisia seurauksia Prigozhinille voi tästä koitua? No, on kyllä hyvin vaikea kuvitella, että hänelle koituisi itselleen mitään henkilökohtaista hyvää tästä. Hänestä on tehty pidätysmääräys, hänestä on tehty rikostutkinta hänen joukkojaan vastaan. Jo tällä hetkellä Venäjän armeija on tehnyt helikopteri-iskuja tuolla Voronezhin lähellä. Näin. Ja kun miettii sitä, että mikä voisi mahdollisesti kääntää nämä puntit, niin se olisi silloin se, että esimerkiksi Venäjän sisäministeriön joukot tai puolustusvoimat tai joku tämän tyyppinen organisaatio sitten kääntyisi Putinia vastaan ja liittyisi heihin, mutta ainakaan tämän vahvuisena, noin 25 000 miehen vahvuisena joukkona, heillä on aika heikot mahdollisuudet lähteä Venäjän hallintoa kaatamaan. Mutta onko se mahdollista? No, sanotaan nyt näin, että tämmöisen ikään kuin katalysaattori mielessä voi olla, että kyllähän se täytyy sanoa, että tämä on ensimmäinen kerta, kun Putinin hallintoa haastetaan aseellisesti, vaikka siitä on usein puhuttu, että onkohan tässä nyt vallankumouksen siemenet. Tämä on lähimpänä sitä, missä me olemme koskaan ikään kuin olleet Putinin valtakaudella, että joku oikeasti yrittää ase kädessä kaataa ainakin osittain hänen hallintoaan. Että kyllä tässä sinänsä ollaan hyvin erikoisen tilanteen äärellä, mutta yksin Wagner ja yksin Prigozhin ei kyllä sellaiseen pysty. Joo. No, miten kapina on reagoitu Venäjän sisällä? No, jos puhutaan reaktiosta Kremlin osalta, niin siellähän oli vedottu Venäjän kansaan, että on vain yksi johtaja, että se on Putin.
Ja että on ulkoministeriössä esimerkiksi vedottu, että kansalaisten täytyy nyt sitten pysyä Putinin tukena ja näin. Mutta se tietysti ikään kuin tuo juuri sen vasta-argumentin, että kun tällaista vetoomusta esitetään, ja muun muassa Putin itsekin viittasi tässä TV-puheessaan tämän suuntaiseen, niin kyllähän se herättää sen kysymyksen, että siellä, mietitäänkö siellä nyt siis sitä, että Venäjän kansa voisi mahdollisesti kääntyä nyt Kremliä vastaan laajemminkin. No onko tästä Prigozhinin kapinasta tämänhetkisestä tilanteesta uhkaa Suomelle, tai täytyykö meidän suomalaisten olla huolissaan tästä tilanteesta? No siinä mielessä toki huolissaan, että onhan meillä sotilaallisesti täysin kaoottinen valtio tuossa itärajan takana, se on aivan selvä. Mutta onko siitä uhkaa suoranaisesta sotilaallisesta muuta uhkaa Suomelle, niin tuskin. Tällä hetkellä näiden osapuolten katseet ovat toisissaan, ja Venäjällä on jo ennen tätäkin ollut kädet täynnä työtä Ukrainan suhteen, että heillä olisi ikään kuin halua lähteä katselemaan jollakin tavalla sitten tuonne rajan toiselle puolelle. Mutta se tietysti on yksi riski, mikä tässä on, että kenen haltuun Venäjän aseet esimerkiksi päätyvät, tuleeko Venäjän johtoon mahdollisesti täysin niin kuin hallitsemattomia ihmisiä, kuten Prigozhin itse. Se on kyllä Suomenkin kannalta iso haaste. Kiitos Mirja näistä kommenteista. Puolustusvoimien entinen tiedustelupäällikkö Pekka Toveri arvioi Venäjän sisällissodan uhkaa. Varsinaisia taisteluja, siellä on ollut tietoa, että Wagnerista olisi ampunut alas muutama 2-3 venäläistä sotilashelikopteria, jotka yrittivät niitä vastaan toimia. Mutta muuten ei vielä aseellisia taisteluita ole käyty. Ei vielä olla sisällissodassa, mutta sen niin kuin uhka on niin kuin merkittävä, että se voi puhjata hyvinkin herkästi. No miten Venäjällä on suhtauduttu tähän Prigozhinin kapinaan? Kansalaiset ei ole juurikaan niin kuin näytä siltä, että siinä olisi reagoitu. Että sama odottelee Vaasa, niin kuin Venäjällä usein on, että kansa seuraa sivussa, kun pajarit tappelee keskenään ja katsoo, että kukaan tässä sitten on pomona. Se pitää muistaa, että se, että Prigozhin selviäisi tässä ja päässyt jopa valtaan, joka on hyvin epätodennäköistä, niin ei se nyt välttämättä mikään yhtään parempi vaihtoehto ole kuin, että Putin jatkaa vallassa, koska Prigozhin on kuitenkin varsin, hän on rikollistaustainen henkilö, joka on tehnyt paljon, ja hänen joukkoonsa on tehnyt lukemattomia sotarikoksia, ja hänen asenteensa Ukrainaan vastaan vielä osittain aika jyrkkiä, että ei se tarkoita, että tässä niin kuin rauha tulisi. Helsingin yliopiston Aleksanteri-instituutin johtaja Markku Kangaspuron mukaan Prigozhin taistelee omasta selviytymisestään. Haastamalla Putinin vallan Prigozhin on laittanut kaikki peliin. No se osoittaa sen ongelmallisuuden, että Venäjä on käyttänyt tällaisen kriminaalin oligarkin Prigozhinin luomaa palkkasoturijoukkoa. Prigozhin on ikään kuin ohjaksista karannut susikoira, tai hiinasta karannut susikoira, joka nyt käy tosiasiassa kamppailua omasta vapaudestaan ja todennäköisesti myös omasta hengestään. Hän tähän vastaan nostettiin pari päivää sitten syytteet näistä hänen aikaisempien puheiden johdosta, jossa hän uhkasi marssia ja lähettää joukkonsa Moskovaan. Ja nyt hän on ikään kuin toteuttamassa tätä operaatiota. Prigozhin on laittanut nyt erittäin uhkarohkealla tavalla kaikki peliin haastamalla tosiasiassa myöskin Putin ja Putinin vallan. Se, että Venäjän johto ja Putin on julistanut tämän maanpetokseksi hänen toimintansa ja kapinansa, jota se tietenkin onkin, niin tarkoittaa myöskin sitä, että tässä on erittäin vaikea löytää mitään niin sanottua kompromissin tietä. Mirja, mitä ajatuksia herää Toverin ja Kangaspuron puheesta? No ainakin se, että kyllähän tämä lyö tämän koko niin sanotun erikoisoperaation kaikkien Venäjän tavallisten kansalaisten silmille aivan uudella tavalla. Joo. Nyt voidaan selvästi sanoa, että se sota on jo Venäjän omalla maaperällä. Ja sitten toisaalta tulee mieleen myös se, että tähän astihan Venäjän kansa on ollut varsin passiivista. Ja tuossakin äskeisessä kuvassa siellähän ruoka lähetti ajelee polkupyörällä sitten näiden tankkien välistä. Sekin osittain kertoo jollakin tavalla symbolisesti mielestäni siitä, että minkälaisessa tilassa Venäjä juuri nyt on. Kiitos Mirja. Ja kerrotaan vielä, meillä Suomessa siis pääministeri Petteri Orpo on kommentoinut asiaa Twitterissä.
Hän mainitsi, että tilanne on vakava ja vahvistamattomia tietoja on vielä paljon. Myös ulkopoliittisen instituutin johtaja Mika Aaltola on kommentoinut Venäjän tilannetta. Hän puolestaan sanoi, että Venäjän sota Ukrainassa läikkyy kapinaksi Venäjällä. Lisää tästä aiheesta kattavasti mtvuutiset.fi-sivuille ja MTV Uutiset Livessä totta kai sitten tuoreimmat tiedot. Kiitos kaikille. Nyt hei hei.